sumu muuttuu sammakaksi. Ikävä juttu. Vittu. Nyt on oltava hyvin varava, että me vain eksy toisistamme. Ehkä tämä on enne. Ehkä meidän pitäisi luopua koko ajatuksesta. Hyvä on. Tässä! Missä? Tässä näin! Ai, tässä! Dark ship. Tässä taitaa olla kohde. Kukapa tietää, mitä hyytäviä seksikaluja heillä on. Heli on seksikäs eikä näy rissistä. Auvaa! Siellä voi olla pallo. Miksi boksi Pokemoksi pitäisi pelätä? Sinä siellä, Hälis! Matkaa, Pichu! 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 Pikku Pekko! Meitä. Tehän olette kouluja. Joo, oi. Minä olen Nari. Olen Brock. Ja minusta tulee Pokemon kakka. Ja minusta tulee kakka. Nimeni on Missi Nieminen. Lopeta se nyt, joo. Jos Pokemonit ovat Pokemon, paras alkaa nyt kaukia. Safarivyöhyke on safarivyöhyke, jossa vatsat laiduntavat. Tämä täytyy olla unta. Tämä on unta. Etkö näe unta? Olette pidätetty salameissa! Pidätetty! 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 Mulla on vaan niin hyvää! Ash-ystävinen saapuu Celadon Cityin, suuskaupunkiin, joka tunnetaan nuksisestaan. Hei, mitäs nyt? Tossa on Pokemon! Täällä keskellä tyhjyyttä pitäisi olla Pokemon salari. Sankareidemme etsiessä uutta reittää kulkevat ankan halkia huomavat olevansa reiskareissa. Aivan eksyksissä siskus. Lähdet tänään perkipäiväseen. Hetkinen vain, odotetaan Psyduckia. Joskus kuskuskin tulee pyykkäräsnäp. Kuinka kaunit hiukset? Sas, tulevaisuus näyttää valoisalta. Voi ei! Mersu! Nyt häivytään! Mihin mukaan? Ei täällä ole mitään! Mikä tuo on? Näyttää! Stay near. Onko täällä ketään? Onko
Näyttää ihan pitää. Hei! Pidetään sadetta!